Moi, mä oon Essi. Moi, mä oon Jade. Ja tervetuloa meidän omalle kanavalle. Sen nimi on SD. Eli tässä videossa me meikataan toistemme sokkona. Essi ei osaa puhua part 1. Joo. Mä esittelen nyt, mitä täältä mun bagista löytyy. Tuotteet, mitä tulee käyttämään. Mulla on nyt liikaa niitä, joten siinä menisi oikeasti ikuisuus, jos mä esittelisin mun kaikki. Niin. Eli ensimmäisenä sieni. Meikkisieni. Tossa mä käytän concealeri, jos käytän. Tossa on poskipunalle. Ripsari. Ja siis Jade on se ensimmäinen, joka sit meikkaa mut sokkona. Haen mun unilapun muuten nopeasti. Joo. Se on se, millä silmät peidetään. Tämmönen Smoothin lip-juttu. Jade meni siis hakemaan meille silmien peitettä. Stripsien taivuttimet. Very beautiful. Me ei kiharreta. Taiteta toistemme ripsiä, koska meiltä varmaan lähtee silmät irti. Puuteri. Revolution. Tämmönen paletti. Sä et ole varmaan koskaan nähnyt tämmöinen. On. Ootko? Eikö niin? Siinä esittelyvideossa. Mun kanavalla. Poskipuna. Se on tosi lopussa tuolla reunoilla. Ja siis te kuulitte oikein sokkona. Eli se meikkiä voi mennä ihan minne tahansa. Peili. Wow, peili. Mut Jade ei tule käyttämään sitä. Tämmönen lip matter. Mulla on täällä 2 palettia. Tää hajuvesi, mikä oli sellainen hajuvesi. Ja mä oon sanonut tämän varmaan miljoonaa kertaa, mulla on toi täysin sama. Meikin puhdistuslappuja, mitä me ei nyt vielä käytetä. Tämmönen meikkipanta. Täällä on vielä Ei helvetti. highlighteri. No minun meikit on täällä ihan levällä. Highlighteri. Jadellakin on tää highlighteri. Esim. Mulla. Just sanoin, että Jadellakin on tämmönen highlighteri. Aha, ops. Ei saa, että. Sitten tämmönen, millä mä niinku levitän yleensä ton puutarin. Mä en muistanut ottaa tuon mun... Meikkipanta? Ei, vaan poskipunalle sitä. Mun meikkipanta on Jade tässä. Mä en nähnyt sitä. Ja vielä viimeiseksi poskipuna. Baby Cut Blush Essence. Mulla on toi kans, mun on vähän eri sävy. Eli nää laitetaan siis silmille. Highlighteri on vähän rikki. Joo. Joo, niin Täällä on varovainen sen kanssa, että... mut siis... Tää niin menee silmille basically ja sit se vaan meikkaa niinku sokkona toisen. Mä tarviin muuten... Tähän tarvii ton... Sen sipeltimen. Niin. Sitten mulla on, itse asiassa mulla on vielä täällä Soft Eye Eyelineri, mutta mä käytän tätä yleensä liplinerina. Koska mä en käytä eyelineria. Jos joku osaa käyttää näitä, niin pyörittää tai jotain, päätä, niin miten sitä käytetään? Please help me. Mä en osaa käyttää tätä. Mä en tiedä, miten tää toimii. Mut joo, meillä on siis niinku ihan suoraan sanottuna veesti näitä meikkejä täällä. Mä pistän tätä liplineria niin etukäteen, koska mä en... se pitää pistää sellainen tietyllä lailla, että se ei mene sit katki. Koska mä en osaa edelleenkään käyttää tätä. Jos joku osaa, niin please pistäkää kommentteihin ja auttakaa mua. Mulla on vaseliiniakin. Tästä taskussa. Mut mä nyt... Ja jos te pistätte, että tää on huijamista, et sä voit tehdä noin, niin kyllä mä voin. Me keksitään säännöt. Koska mä tiedän, että siellä on niitä... Sä et saa huijata. Eli siis mä tarviin sen tohon sen. Koska mä tiedän, että sinne tulee niitä tyyppejä, jotka on siellä, et sä voi hoijata. Tarviin tähän sen. Mulla on täällä se Mickey Mouse. Sitä kannattaa varmaan ottaa tähän esille.
nyt hetki. No nyt järjestellään tähän sen tälleen valmiiksi, niin että Jade pääsee sitten kohta hommiin. Saatan tehdä omia. Joo, laitanko mä nää päähän? Ja mä pistän nää sellainen tähän jotenkin. Toivotaan, että mitään ei mene rikki. Jos menee, niin voi ei. Mutta toivotaan, että puutari ei mene. Joo, ja teidän ei nyt tarvitse ruveta katsomaan, kun mä väsään näiden lappujen kanssa. Tää leikataan siis pois. Jadella on toi... Monta sormea? Mä en näe mitään. Monta sormea? 1. Ei oo. Eli sä et näe mitään täydellistä. Eli siis sun edessä tässä on siis ne kaikki tuotteet ja tälleen. Tälleen näin. Vastakkain. Onko se siinä? Ja mä oon tässä. Okei. Mä pistän tän mun meikkipannon päälle. Siinä on puuteri. Ootas. Mä nyt vähän järjestelen tätä uudestaan. Okei. Sori tyypit, mua naurattaa tää siis ihan vitsisti. Me tarvitaan sitten tohon poskipunaan. Nyt kössin sulta täältä. Mut onko sä ihan varma, että sä et enää kaipaa tuota Drumlamaa? On. Hyvinkin varma. Sä nyt saat käyttää tätä Mickey Mouse-juttua. Missä se on? Poskipunaa, se on siinä. Tässä. Ja sä kaadoit just poskipunan muuten. Joku pisti mulle viestin, mä en nähnyt kuva. Kiva. Mut siis ensin, siis tää järjestys menisi niin, että ensin tää, sitten tää, sitten tämä, sit tämä, Mulla jännittää ihan hirveästi. ja tietysti sit lopuksi tämä. Ei tästä. Okei. Ei kun ei tässä mä tökkäisin jollain meikillä. Mä pidän varmaan silmiä sulmaksi kiinni. Oota, missä on luomiväri? Ei sä et pistä mitään luomiväriä heittää. Sillä Mickey Mousella sä pistät poskipunaa vaikka. Se on nyt semmoinen pienempi. Mickey Missä Mouse. se nyt on? Älä pistä nyt sitä. Tässä on poski. Okei. Ja tässä on sit sieni sun edessä kanssa. Mä siis neuvon Jadelle, jos se ei vaikka löydä tätä sientä, se on mun kädessä. Jos se ei vaikka löydä tätä sientä, niin mä neuvon sille, missä se on niin tyyliin. Jos se lentää lattialle, niin mä sanon, että hei, tää on Ja tässä. hei, kaikille meidän koulukiusaajille tiedoksi, että tätä meidän videota ei jaeta minnekään ilman meidän lupia. Tai jos jaatte, niin sit jaatte. Meitä ei niinku kiinnosta. Hevon vittu. Eikä mä nyt rikkonut sitä. Et, sä otit vaan siitä sen korkin pois. Eikö siis, että mä olen vedellyt liian lujaa. Et sä vedä liian lujaa. Miksi sun nahma? Vähän eteenpäin. Eteenpäin. Ei tästä tuu mitään. Ei vitsi. Ota. Rossitko sitä tarpeeksi? Mistä tuu? Purista sitä. Se ei oo auki edes. Ai ei vai? Onko? Pitäis sen olla. On se auki. Nyt mä puristin sen Mä en halua tietää, minkälainen tosta tulee. Hienoa, sä löysit mun naaman. No niin, löysin. Ei vitsi. Noin. Missä se on? Se sieni. Siinä. Tossa. Joo, tää oli se pää. Mhm. Joo. Mä en saa oikeesti tietää, minkälainen tästä tulee. No poskipuna ei voi niin pahasti mokata. Ellei sitä me jonkun... Mä oikeesti koko ajan kun pelkään, mä tökkään sulla silmää jollain suht terävällä. No mä voin sanoa, sä et ole lähelläkään mun silmää. Sä menisit mennä mun naamalta jo pois. Olisiko se puoli ihan valmis? Ei. Noin. Apua. Minkä mä otan seuraavaksi? Varmaan puuteri. Yritä etsiä puuteri.
Noi. Se oli mun lypsäjällä sai. Sä löysit sen. Noniin. Mä pistän tän poskipunan kiinni, ettei Jade sotke sen paitaa siihen. Tässä. Silloin... Hyvä. Mä en uskalla avata tätä, koska sitten pölyä. Mä voin avata sen. Koska mä en halua, että mä joudun siivoamaan tämän koko kämpää, koska koko kämppä on ihan puuterissa. Sitten mä pistän tätä sellainen, mä vähän töpyttelen tästä pois tätä ylimääräistä puuteria. Niin, että sulle ei sitten jää siihen hirveästi, kun sä rupeat tökkimään mun naamaa tällä puuterilla. Missä se on? Tossa, tässä, varovasti. Oi. Näin, nyt se on sun kämmenellä se. Tällä puolella, siinä yläpuolella on se puuterikohta. Siinä, nyt sulla on, löydät sen kohdan sieltä. Tässä on se, noin. Katos. Noin. Sitten mun pitää taas löytää sun naama täältä jostain. Toi puuteri ei haise hyvä ollut. Mä tiedän oikeesti periaatteessa, missä kohtaa mä Aika hyvä. Sori, voi naurattaa ihan jatkuvasti. Sanotaan ihan pelleältä. Ei kannattaa nyt tätä käyttää. Tätä. Mitä? Sitä. Joo, otat sen pän pois. Pistetään se takaisin tänne. Venäis. Tää on sit ihan pirun pitkä video, mutta me kyllä leikotaan kohtiin pois. Joo, me leikataan tästä paljon. Potkii pois. Meni. Potkii pois. Joo, tää sun naamassa varmaan tämän jälkeen entinen mutsi. Sano sitten, jos tätä puuteria menee sun suuhun. Mulla on suukin. Apua! Mä en tiedä yhtään missä kohtaa mä sun naamassa. Mä en tiedä oikeesti mitään. Oikeesti suoraan sanottuna. Tää varmaan leikataan pois. Joo. Tää on varmaan tosi mielenkiintoista. Se vähän naurattaa ihmisiä. Koska mun mielestä tämän videoidean se, että tämän huvittaisi vähän ihmisiä. Noin. Onko se hyvä? Apua. Mikäs sitten? Poskipuna. Se toinen poskipuna. Se on tässä mun kädessä. Okei. Joo. Ja sitten tällä. No mä voin pitää tätä. Se on tässä. Joo. Sieltä reunoilta yrität saada sitä. No missä se on? Tässä. Tästä tulee oikeasti tyypit jotain tosi kauheata. Ota, mitä yrittää saada sitä. Mä nyt autan tässä sellainen niin, että siihen menee jotain. Noniin. Tässä. Se. Täällä on se. Näin. Noin. Ja sitten naama. Mutta tässä löytää sun naamaa täältä jostain tossa. Tässä on ihan hirveän näköinen meikki. Varmaan yksi kauheimmista, mitä mä oon tehnyt. Roidikus säikäytti mun nenää. Pitää tonne puolelle vähän. Näin. Joo, mä välillä taas katon mun upeata meikkiä tästä peilistä. En voi tietää mitään. Seuraavaksi olisi luomiväri. Mua vähän pelottaa tyypit. Hei, auttakaa mua, dudes. Mä maksan sun silmälääkäri, jos silmä menee puhki. Mä pidän mun silmät kiinni koko sen ajan. Mä siirryn tänne vähän niitä asioita, mitä... Katsotaan mä sun vai mun? Itse asiassa ei oo väliä. Tässä Mä on katson munkin. No, mä laitan molemmat. Ollut jostain. Vaikka tästä. No niin. Tässä on se suti. Ota hetki mun ikästä auki. Missä se on? Tässä on Tossa. se suti. Tämä. Sä et saanut sitä edelleenkään auki. Oi, Mä sain sen auki. okei, no niin. Sun sormeen meni vissiin. Sun sormessa on luomiväriä. Mitä väriä? Varmaan kaikista tummin sininen, mitä tuossa paletissa on. No pestään kädet tän jälkeen. Joo. Oh God.
mä en halua, että sun silmä menee poikki. Missä sun silmässä on? Onks mä oikees kohtaa? En mä sano. Ai niin joo. Mietis, me pitäis mennä ulos tämän jälkeen. Oh god, mä varmaan Koulu. Koulu. Legit oikeesti itkisin itteni uneen. Okei. Noin. Sitten se on toinen puoli. No niin, sitten. Ei tohon tullut väriä vissiin. Ei kun tulipas. Mun kulmakarvaa. Noin. Tossa. Sait sä siitä edes mitään väriä? En mä tiedä. Älä. Ota sä niitä värejä sitten. Niin siinä on ollut väriä. Otan tätä samaa. Pistä tuolle toiselle puolelle lisää. Koska siinä ei oikein Tähän. tälle puolelle. Tälle puolelle. Tähän. Joo. Onks siinä? Siinä on väriä. Siinä on väriä, Jode. Okei. Joo. Sitten tämän jälkeen otetaan vähän toisellekin puolelle. Lisää. Mä en halua oikeesti tietää, mihin mä oon sopimassa tätä muoviväriä. Oi, ota. Noin. Toiselle puolelle tarvii vielä pikkasen. Siinä ei oikein tullut väriä. Tossa on se väri. Tossa. Sitten otetaan pikkasen. Siinä. Kyllä ihan pikkasen. Minä nostan kättä pikkasen. Otanko kokonaan käden pois? Mä vähän rikoin. Tää on ihan pirun kivaa oikein. Mä rikoin vähän omaa palettia nipsistä. Niin. Ja sit siinä. Tässä. Tälle puolelle. Tämä. Ja. Sinä. Kumpi Sulla on puolella? vähän liian pienellä se. Noin. Tälle puolelle. Okei. Nyt. Mä tiedän mihin kohtaan mä tätä on laittanut. Saanko nyt? Mä tiedän mihin kohtaan mä oon tätä pistämässä. Nyt musta tuntuu, että siitä lähti sitä, se väri se. Siitä. Wow. Tää on niin upea, tyypit, kattokaa. Tää ei oo edes vielä valmis, mut siis mä näytän niinku siltä, että mä voisin oikeesti lähteä kouluun tällä. Okei, hyvä. Onks vielä joku? Tässä on highlighter ja huulet ja ripsari. Mut ripsari mä varmaan pistän itse. Mä en malta odottaa, mä näen miltä. Ota highlighteri ensin. Okei. Sitä otetaan. Avaa se mieluummin, kun se oli rikki. Joo, se oli vähän. Ettei... Se on vähän rikki. Mä siirrän näitä vähän rikkinäisiä paloja. Noniin. Sitä otetaan siis sormella ihan vaan. Siitä. Mä autan nyt jäljellä pikkasen, koska Mä tiedän, minne mä laitan. se pistetään niinku siihen nenän päähän ja sit niinku siihen... Kato, sä löysit mun nenän. No sen nyt tunnistaa missä tahansa. Pieni. Ja sitten silmäkulmiin. Voi Sinne sisäkulmiin. minne mä menossa? Minne sä oot menossa? Minne mun sormi on menossa? Täältä tulee sormi. Be aware of the sormi. Ei vitsi. Onko siinä silmä? Ei. Okei. Sitten tosta lisää. Toinen puoli. Ota hetki tähän. Wow. Se on ulkopuoli. No niin. Tohon. Paikka siihen sitten. Sitten highlighteri on valmis. Wow. Upeen näköinen olen. Lip matter. Apua, mä en haluaisi tietää, mitä tästä tulee. Siinä. Se on auki ja siinä on sitä asiaa sitä jo. Okei. Et sun pitää vaan pistää sitä. Missä sun naamassa on? Tossa noin. Apua. Apua. Kauheena.
Onko sulla siis oikein päin? Se oli vähän väärin päin vielä. No mä pistän vähän enemmän sitä asiaa ulos, niin nyt sä voit tehdä uudestaan. Näin päin. Joo. Mä en oikeesti halua tietää, mitä tästä tulee. Mm. Noin. Nyt tää huuli punaa. Ai kamala. Ennen kuin sä otat ton pois, niin mä pistän ripsaria. Ja sit sä pääset näkemään ton upean teoksen. Okei. Kiva. Oikeesti tyypit, laittakaa peukut pystyyn, jos toi on hieno meikki. Todella hieno, perfecto. Tosi upea. Menisit varmaan kouluun. Joo. On kanssa. Siis oikeesti menisin. Näytän niin upealta. Siis tää on varmaan niin maailman paras meikki, mitä mulla on ikinä ollut. Mä siis näytän teille vähän lähikuvaa. Nyt Jade ei oo kamerassa. Tää on tosi upea, oikeesti. Näin. Nyt Jade ei oo kamerassa. No niin, Jade. Ai että, Jaden mielipide. Tää on siis mun meikki. Tää näyttää niin upealta. Oi kauhea. Mä sutin tätä ihan mihin sattuu. Tässä on luomiväriä. Toi on lipmatteria. Tossa on poskipunat, puuteria. Tossa on lisää luomiväriä. Mä en tiedä missä ne highlighterit on tossa. Ja tossa pikkasen. Maailman kaunein meikki Sä oot ihan meidän kiusaajalta. Ja. Moi! Mua aivastuttaa. Ottaa perä. Ei mua aivastuttakaan. Vedä! Mut siis me tehdään tästä nyt part 2. Eli meikataan Jade. Mulla on vielä tää hieno meikki. Näette tän. Nähdään ihan kohta. Hei hei, menkää katsomaan se. Joo, moi Moikka! moi!